Forma vittu. Joo, en mä varmaan ikinä pitänyt tota noin hyvin. Joo, joo. Let's fucking go. Olis kyllä voinut mennä paremminkin, mutta en valita. Älä jaksa. No noin. Vittu, tää on raskasta, kun tulee muita kuin noita vihreitä. Mä olen paskaa kaikki samoissa. Ja nyt jos voisi olla kuseammat noita vitun Goopilla ja Grande, niin olisi vitun tyytyvä. Just niinku nää helpot bossit ois just sellaset. Se on kiva jos niissä ei menettäis niinku. Thank you.
mikä paska. Joo, kyllä toi pitää vaan. Tos pitää vaan laittaa kaikki on. Ne jarrut tulee aina vähän. Mä annan aapin tästä. Mitä helvettiä. Vittu mikä RNG oikeesti. RNG. Yksi restart. Vittu, tää on kaunista, siis ei jumalauta.
Jep. Dream Masterkissa. Mä voin viimeistään säästää sitä vitusta aikaa, mä saan skipin ykösen. Kiitos. Vittu nää menee tähän God tier sirkkelispoon. Hyi saata. Mun on palauttaa vähän varmaan palauttaa tästä. Easy game. Easy game. Kyllä mä säästän tästä vähän aikaa. Ehkä kannatti pelata varmaan paljon. No en mä tiedä. Mä en tosiaan menettänyt tossa vikaspeisissä yhtään helttiin. Sitä se ikinä tiedä, että... No siis Joey restarttaa tuossa Beppit ja Clownissa äsken, koska mä yritin saa sitä skippiä toimia. No, Joey restarttaa tyyliin varmaan 3 kertaa. Ainakin. Se oli väärin. Ai saa. Easy game. 6 sekkaa säästäisin. Kyllä se kiri vaan. Kiri. Nyt mä vielä lohikärmeen yköisellä. Come on. RNG. Here's a real high-class bout.
Vittu, 2 tyhjä. Yes. Eikö se ole kiti helppoa tää Cuphead? Bossit ei edes ammu takas. Oi saakeli. Kolmos mä oon bossa, mä oon sitä treenannut. Nyt pitäis mennä vittu. Nyt pitäis mennä hyvin. Koe vaan mikä. Niin en mä tii. Let's go! Ai saakeli, nyt menee hyvin. Nyt vielä jos saan robottiskipinkin, niin tää on ihan huikerumi. Kyllä mä tän saan, mä saan tänään monta kertaa puhuttu. Ei saa hyvin. Paska. Ihan pikkusen varman päällä. Let's go! Vittu mä luulin jo, että mä jokkaan. Hyi saatan. No ne seuraavat 2 on helppoja sitten. Näitä en voi kusta, en vaan voi. Tässä kaikki loput on helppoja. En vaan mitenkään voi kusta näitä. Ei, miten mä oikeesti... Ei mä nyt oikeesti rupee kusee tätä. On kyllä pakko pelata vähän varmaan paljon.
Huh. Meinasin vittu, mitä helvettä. Mä näytin 2 helaa siinä ekassa peississä. Ihan vitun tyhmä. Jumalauta. Vittu kun pitää vetää saatana hiilikolle jokainen bossi. Ekaassa peississä aina vittu 2 HP:tä pois ja sitten vaan... Joo. Ei täs mitään. Vähän varman päällä. Ei vittu näitä koiria saata. Mä en vittu tilannut näitä. Huh! Let's go! No joo, älä vaan! Mä vittu menet ihan turhaan heti aina se vitu... Vitu helpossa alkukohas. Musta tuntuu, että... Kalamaria tulee olemaan vähän samaa juttu, jos ei oo hyvää ränkä. Tässä mulla meni viimeksi ihan vituusti oikka. Nyt ei. Toivottavasti. Easy game. Tää on ihan easy game, boys. Easy game, boys.
Easy game. Phantom Express ei ykkösellä nyt. Ei jaksa jakkuu saa tätäkin. Tuo oli turha. Tuo oli ihan vitun turha. Tuo vähän kuormaa. Nois. Come on, boys. Kui vittu, mä menin jo lähteä keskellä. Joo, mulla on täys super. Ei hyvä. Let's go! Vittu, mä varmaan kertaa, kun ois harjoitellut, sä oon vetänyt yköiseltä tota vitu junaa kohta. Joo, mitä vittua. Huhhuh. Ai vittu. Vähän kuumottais kokeilla tota apina glitchiä kyllä. Kingdoises. Vittu, pitäisikö ottaa varman päälle ja pelata kuitenkin se kaseipallo vaan? Ei mulla... Oh, vittu, mä en tiiä. Heltitty just hyvissä kohdissa, nice. Tää menee hyökkäysellä. Nois, nois. Helppo ja kiva. Mitä helvettiä mä nyt tän? Ei jumalaa. Tää on nyt vähän turha. Apinaa kautta, kun tässä on kuitenkin tuo heltti. Kyllä tää on pakko onnistunut. Voi paska. Come on.
Huh. No ei tullut niin huonosti mennä. Comes down to this. Vittu! 33-37. Oh. Let's go!